Monikon partitiivi osa 2. Jatketaan Monikon partitiivin opettelua. Tässä videossa katsotaan, miten muodostetaan Monikon partitiivin muodot NEN-sanoista ja E-sanoista. Eli otetaan sanatyypit NEN ja E. Sanatyyppiin NEN kuuluu sanoja, joiden lopussa on NEN. Ihminen, hevonen, lautanen, punainen. Sanatyyppiin E kuuluu sanoja, joiden lopussa on E. Perhe, huone, osoite, tuore. Katsotaan esimerkkejä. Käydään kaupassa. Minä haluan ostaa punaisia omenoita ja valkoisia papuja. Ostan myös uusia lautasia, koska ne ovat alennuksessa. Toivottavasti kaupassa ei ole paljon ihmisiä. Mitäs muuta? Voisimme ostaa herneitä, jos ne ovat tuoreita. Nyt katsotaan tarkemmin. Otetaan ensin NEN-sanoja. Ihminen, lautanen, punainen, iloinen. Otetaan NEN pois ja lisätään SIA. Ihmisiä, lautasia, punaisia, iloisia. Vertaile. Minulla on yksi lautanen. Minulla on monta lautasta. Minulla on paljon lautasia. Pihalla on yksi sininen perhonen. Pihalla on monta sinistä perhosta. Pihalla on paljon sinisiä perhosia. Mennään eteenpäin. Nyt tutkitaan E-sanoja. Perhe, herne, tuore, vene. Lisätään monikon tunnus i ja partitiivin pääte ta tai tä. Perheitä, herneitä, tuoreita, veneitä. Mutta mitä jos sanassa on KPT-vaihtelut? Katsotaan, miten sanat muuttuvat. Osoite, parveke, pyyhe, lomake. Näissä sanoissa tapahtuu KPT-vaihtelu, kun lisätään monikon partitiivin pääte ita tai itä. Osoitteita, parvekkeita, pyyhkeitä, lomakkeita. Vertaile lauseita. Tässä talossa asuu yksi perhe. Tuossa talossa asuu monta perhettä. Tuossa talossa asuu paljon perheitä. Kelaan lähetetään yksi lomake. Kelaan lähetetään monta lomaketta. Kelaan lähetetään paljon lomakkeita. Nyt harjoitellaan. Muuta sanat monikon partitiiviin. Naulakossa on yksi pyyhe. Laiturissa on yksi vene. Naulakossa on paljon pyyhkeitä. Järvellä on paljon veneitä. Juhlissa minä olin iloinen.
Prinssillä on valkoinen hevonen. Vieraat olivat iloisia. Kuninkaalla on paljon valkoisia hevosia. Seinällä on 3 julistetta. Kahvinkeittimen mukana tulee käyttöohjeet. Ilmoitustaululla on paljon julisteita. Korona-aikana on tullut paljon uusia ohjeita. Onko olemassa tutkitusti turvallista lääkettä? Pekan työpaikalla ei ole yhtään naista. Minä haluan käyttää tutkitusti turvallisia lääkkeitä. Meidän työpaikalla on paljon naisia. No, toivottavasti tämä monikon partitiivin muodostaminen oli helppoa, mutta jatketaan vielä seuraavissa videoissa tästä samasta aiheesta. Opiskeluun iloa!